Tervetuloa kuuntelemaan Kansanedustaja kysyy podcastia. Minä olen Matias Mäkynen ja tässä ohjelmassa keskustelen eri alojen asiantuntijoiden kanssa kysymyksistä, joilla on merkitystä Suomen tulevaisuudelle. Minä kysyn, keskustelen ja kuuntelen, vieraat vastaavat ja jakavat ajattelua, jota hyödynnän kansanedustajan työssäni. Jokaisen jakson lopuksi roolit vaihtuvat. Vieras saa esittää yhden kysymyksen kansanedustajalle. Aloitetaan keskustelu. Tänään kysyn, voiko demokratia vielä pelastaa? Ja kanssani keskustelemassa on Janik Lahti. Tervetuloa, Janik. Kiitos paljon. Janik on LUT-yliopiston tutkija ja työskentelee tällä hetkellä Taimi-konsortiossa ja on väitellyt tohtoriksi populismista ja poliittisesta viestinnästä Bolognan yliopistossa. Aiemmin hän on toiminut tutkijatohtorina Helsingin yliopistossa ja tällä hetkellä työskentelee Bolognasta käsin ja seuraa läheltä myöskin Italian kehitystä. Lahti onkin ollut näkyvä henkilö tässä suomalaisessa mediassa populismin ja demokratian, välillä myöskin italialaisen politiikan kommentaattorina. Ja täytyy sekin mainita, että olet ollut SDP-ehdokkaana vaaleissa ja tullut valituksikin, mutta sitten jättänyt politiikan ja ymmärtääkseni myös puolueen. Kyllä pitää paikkansa, olen puolueeton. Kyllä, sitoutumaton puolueeton. Sitoutumaton. Agendatutkija, niin kuin sosiaalisessa mediassa varmasti halutaan sanoa. Kyllä. Lahti on kirjoittanut yhdessä toimittaja Matti Mörttisen kanssa 2 laajaa huomiota saanutta tietokirjaa, Populismin anatomia ja Politiikan pinnan vangit. Syyskuussa ilmestyy heidän 3. yhteinen teoksensa Jäähyväiset demokratialle, joka kysyy, että voimmeko me vielä kansanvallan pelastaa. Kiitos, Janik, että suostuit vieraaksi. Kiitos paljon, kiva olla täällä. No joo, eduskunnassakin puhutaan tietysti paljon demokratiasta ja sen tilasta ja tietysti se on aika semmoista juhlavaa puhetta kansanvallasta ja tietysti kansanedustajien oman itsensä nostamista kansan edustajina nimenomaan, mutta kuitenkin samalla nähdään, että oikeusvaltion ja sananvapauden kaltaisia ihanteita ihan avoimesti kyseenalaistetaan ja haastetaan varsinkin Jenkeissä, Atlantin takana, mutta kyllä myös EU-alueella ja Suomessakin. Se keskustelu jää aika pinnalliseksi. Puhutaan yksittäisistä tapahtumista tai henkilöistä, harvemmin siitä, että onko minkälaisia rakenteellisia muutoksia meidän demokratiassa tapahtunut ja miksi. Sä olet tutkinut populismia ja poliittista viestintää pitkään, niin miltä Suomen demokratia näyttää tällä hetkellä, jos vaikkapa katsot sieltä Italian Bolognasta käsin, onko tämä etäisyys antanut jotain perspektiiviä tai miten niin kuin kansainvälisesti vertailet Suomea? Joo, toi on tosi mielenkiintoista, koska tässä on tämä tämmöinen ruoho aina vihreämpää efekti, mä luulen, että jos mietitään jotain Suomi-brändiä, niin jopa varmaan se on vähän liian ruusunen jopa Italiasta käsin. Se, mistä mä oon yllättynyt, me ollaan 90-luvulla syntyneitä kasvaneita molemmat, niin muistetaan, että silloin jos Suomesta lähti maailmalle jotain, niin se oli aika harvinaista. Jossain vaiheessa oli Nokia, jotain yksittäisiä julkkiksia, Formula-tähtiä, tällaisia tunnettiin. Mutta nyt Suomesta niin enemmän Suomea tunnetaan kuitenkin maailmalla ja Italiassa asti niin kuin monesta asiasta. Mutta kyllä se on semmoinen, että se nähdään Suomi semmoisena tosi vakaana ja turvallisena ja jollain lailla tasa-arvoisena. Ja ei tietenkään ole niin, etteikö se olisi myös osin totta, mutta tuntuu, että vähän myös semmoisella niin kuin ehkä menneen maailman meriteille sitä niin kuin vielä tarkastellaan sieltä käsin, että ei se niin ihan ruususta ole, kuten me tiedetään täällä myös. Mm-hmm. No, jos lähdetään sitten liikkeelle ihan tämmöisistä perusmäärittelykysymyksistä, populismista. Mitä oikeastaan, mistä puhutaan, kun puhutaan populismista? Timo Soini on omassa gradussaan ilmeisesti määritellyt sen jollain tavalla, mutta mitenkäs itse määrittelet populismin? Timo Soinilla on tosi hyviä pointteja, mitä hän avaa sitä voi ymmärtää myös sitä kautta. Keskeytä, mutta jos mä alan puhua liikaa, koska tämä on tämä ansat, sä kysyt populismin tutkijalta, tämä populismi. Varmaan ihan niin kuin, jos mä lähden puhua siitä, mitä se ei ole, niin se ei ole politiikan popularisointia,
Eli sellaista, niin kuin, että poliitikko, kansanedustaja ottaa itsestään, vaikka kuvauttaa itsestä kultaisen, noutaisen pentujen kanssa tai tämmöisissä niin kuin yhteyksissä, missä hän on jollain lailla samaistuttava. Tämähän kuuluu edustajan työhön, demokratiaan, jollain lailla on pakko tehdä itsestään samastuttava. Ja sitä tekee kaikki, joten kaikki poliitikot ei tietenkään ole populisteja. Populismi silleen niin kuin tavallaan rautalankamallissa voidaan sanoa, että siinä nähdään, että yhteiskunta muodostuu niin kuin meistä ja heistä. Ja populistit sillä lailla ajattelee, että me populistit edustamme 100% sitä oikeaa kansaa, eli siinä on tosi vahva se jaottelu. Ja tavallaan niin kuin siinä on aina se semmoinen eliitin vastaisuus ja jonkinlainen niin kuin hyvin ohut ideologinen, se on niin kuin ideologia, eli ei ole mitään populisten yhteistä kirjaa tai raamattua, se voi olla vasemmalta oikealta tai mistä tahansa. Ja siinä on ideologisia piirteitä, mutta se ei ole niin kuin klassinen niin kuin liberalismi tai marksismi tai jopa kapitalismi ja niin edelleen, nationalismi. Mutta se hakee sitä vastakkainasettelua, mikä kuuluu kyllä myös normaaliin ja terveeseen demokratiaan, mutta se hakee sitä tosi vahvan kahtiajaon ja silleen arvottamisen kautta. Ja sitten se niin kuin helposti, kun se menee yli, populismihan itse ei ole pahaa tai hyvää, se on osa demokratiaa. Sitten kun tulee tällaiset populismiöverit, että se kahtiajako alkaa oikeasti vaikka lainsäädännöllisesti tai se alkaa usein puheista tai tietynlaisten mielipiteiden yliymmärtämisestä myös, niin sitten se voi alkaa olemaan myös vaarallista. Ja meillä on tietysti esimerkkitapauksia Unkarista, mitä siellä on tapahtunut. Ja nyt sieltä tuli ihan niin kuin varmaan kansanvallan kannalta myönteisiä uutisia, mutta katsotaan, mitä nyt seuraa. No, jos se tiivistyy nimenomaan tähän vastakkainasetteluun, ja niin kuin sanoit, niin se on tavallaan, kun politiikassa on aina kyse erilaisten mielipiteiden, vastakkaistenkin mielipiteiden niin esittämisestä ja päätöksen tekemisestä niiden pohjalta, niin tietty vastakkainasettelu aina kuuluu siihen. Kyllä. Mutta mikä sitten on se, joka tekee poliitikosta populistin? Kyllä se tekee lopulta se, että jos sä vaikka vedetään tälleen tosi rajun esimerkkein yksinkertaisesti, niin kun sä väittelet tässä vaikkapa kokoomuslaisen kansanedustajan kanssa talouspolitiikasta tai sosiaalipolitiikasta, voidaan olettaa, että te et ole monesta asiasta samaa mieltä, mitä enemmän mennään yksityiskohtiin, niin voi olla kiivaskin väittely, mutta se väittelyn päätteeksi te tuskin sanotte, että koska me oltiin tästä eri mieltä, niin sillä lailla sä niin kuin väität omistavasi ja edustavasi vaan sitä kansaa ja poissuljet hänet sitä täysin. Eli siinä on semmoinen tavallaan poissulkeva, että ei tunnusteta sitä toista puolta. Se niin kuin populismin kantasanakin tulee sieltä populuksesta. Niin se on oikeasti se semmoinen, niin kuin, että se vastakkainasettelu viedään niin pitkälle, että ei niin kuin tavallaan hyväksytä sitä eriävää poliittista vastapuolta osaksi sitä omaa edustamansa kanssa ja silloin se on äärimmäisen poissulkevaa ja silloinhan se ei ole enää demokraattista myöskään. Eli sellainen populisti, joka puhuu ja toimii tolla lailla suoraan tai epäsuoraan, sellainen poliitikko on populisti. Eli ei tunnusta tavallaan sen toisen osapuolen edes oikeutusta olla jotain mieltä tai edustaa jotain Juuri näin, vähättelee sitä jo lähtökohtaisesti, mutta toki tämä menee helposti tällaiseksi just tärkeileväksi tällainen kuin meikäläisen tyyppinen kaveri kanssa, että mitä on populisti. Totta kai se voi olla niin kuin vaan viestintää, se voi olla strategia, se voi olla kaikkia noita asioita yhdessä, se voi olla se ohut ideologia. Se on niin kuin loppupeleissä niin relevantti, että mikä se nyt sitten onkaan sitä kristallipallosta, vaan nimenomaan tunnistaa niitä piirteitä ja huomaa, missä vaiheessa se voi mennä vaaralliseksi tai missä vaiheessa on silleen, että okei, tämä on ihan hyväkin, että tämä nostettiin tälleen ja vähän ravisteltiin eduskuntatalon pilareita, että ei se niin kuin vaan ole huono juttu, mutta se pitää aina sanoa näin, että se ei ole vaan huono juttu, mutta sitten heti pitää sanoa, että kyllä meillä on myös hyvin vakavia kehityskulkuja jopa Suomessa tämän suhteen tietyn piirtein. No, jos vielä tavallaan jaotellaan, meillä puhutaan lähes niin kuin yhtä huolestuneina ajoittaa oikeistopopulismista ja sitten vasemmistopopulismista ja oikeistopopulismista nostetaan esimerkkeinä justiin Unkarin tai Italian oikeistopopulisteja ja vasemmistosta sitten tämmöisiä niin kuin ehkä Bernie Sandersin tai Zoran Mamdanin kaltaisia jenkkipoliitikkoja. Tai AOC on vahva. Tai AOC, jotka niin kuin ainakin olen tietysti varmaan niin kuin jäävi tai niin kuin puolueellinen, mutta ovat aika erilaisia liikkeitä tällainen niin kuin amerikkalainen demokraateissa toimiva niin kuin vasemmistopopulismi verrattuna sitten tällaiseen orbanilaiseen, hyvin korruptoituneeseen oikeistopopulismiin, niin miten niin kuin vertailet näitä? Joo, mä oon täysin oikeassa siitä, että Bernie Sanders nousee usein tämmöisen niin kuin vasemmistopopulismin tämmöisen niin kuin maskottina. Ja se on mielenkiintoista, koska nimenomaan se, että miten me Euroopassa, niin kuin, että Suomessa, Italiassa, sanoisin, että Ranskassa, Belgiassa, Alankomassa katsotaan aika samalla lailla, että amerikkalaisessa poliittisessa diskurssissa aika nopeasti vasemmisto
populistin tai sosialistin, ellei jopa kommunistin leiman sillä, vaan että sä puhut niinku enemmän tästä niinku valtiosta, joka tulee auttamaan sua, eli vaikkapa niinku terveydenhuollosta tai koulutuksesta, joka tiettyyn pisteeseen niinku ei maksa mitään. Ja tällainenhän on tämä vasemmistopopulismissa usein se pahis ei ole joku tietty etninen ryhmä tai joku poliittinen eliitti, niin kuin etnisesti löydeltävissä tai määriteltävissä, vaan enemmänkin semmoinen rahaeliitti, niin kuin the 1%. Ja siinä on niin kuin semmoisia niin kuin tavallaan talouspoliittisia perusteita, millä lailla se vihollinen sieltä nostetaan. Mutta se on sitten hyvin erilaista. Mä ymmärrän, miksi Bernie Sandersia kutsutaan vasemmistopopulistiksi, mutta ei hän kuitenkaan ole niin kuin kansan vihollisiksi julistanut vielä ketään miljonääriä sinänsä. Mutta kyllähän hän on hyvin niin kuin repivästi heistäkin puhuu. Ja toki sitten on olemassa myös, Saksassa on Sarah Wagenknecht, kiinnostava hahmo vasemmistosta, ja hänen se uusi puolensa, sehän on ihan vasemmistopopulistinen, että sillekin on kysyntää, mutta hänellä on mielenkiintoista kyllä niin kuin tällaista maahanmuuttovastaistakin retoriikkaa ollut. Sitten myös huolestuttavaa pro-Kreml Putin kirjoituksia ollut, mitä hän nyt on vähän yrittänyt poistaa, siivota jälkiään. Mutta sitä kyllä löytyy, mutta tämä on vähän just katsojan määriteltävissä, mutta se on totta, että sitten kun mennään sinne oikeistopuoleen, niin meillä on näitä Orbaneita, Marine Le Penejä, Salvineja, ja heillä on usein paljon tällaisia korruptiokytköksiä myös. Täytyy tietysti huomata, että politiikkaan liittyy aina valtarahaa, niin ainahan näitä niin kuin sotkuja on joka puolella. Niin, ja syytöksiä suuntaan ja toiseen. Kyllä. Toki myös, mutta toki tässä tapauksessa ihan tuomioita ja tutkintojakin. Joo. No, ehkä sitten vielä tähän populismiin liittyen tämmöisenä viimeisen 20 vuoden trendinä sosiaalisen median nousu, niin miten se liittyy, mikä sen niin kuin vaikutus on niin kuin populismiin? Joo, se on niin kuin ihan pähkinänkuoressa on ollut suuri vaikutus, koska jostain syystä voisin niin kuin heittää, ja sitä heiton tueksi on kyllä paljon akateemista kirjallisuutta, että populistit myös Suomessa on usein ollut niitä ensimmäisiä, jotka on tosi nopea niin kuin omaksunut tällaisia uusia digitaalisia applikaatioita. Kyllähän Suomessakin perussuomalaiset taisi TikTokin silleen sanoa, että he löysivät sen, mutta menestyksekkäästi olivat siellä ensimmäisiä, niin kuin silleen, että oli jo niin kuin aikanaan Facebookissakin. Aivan jo Facebookissakin, että jostain syystä he on niin kuin sit sillä lailla, se on niin kuin se oikea kansa on ja oikean kansan edustajat siellä sitten on löytänyt itsensä sieltä oikean kansan somesta ja siitä maailmasta, niin se digitaalinen viestintä ylipäätään se hybridimediasysteemit on tämä vanha printtimedia, televisio, sanomalehti ja sitten on tämä digitaalinen media, internet, kaikki tämä sosiaalinen media yhdessä, niin jollain lailla populistit on niinku pystynyt niinku määräämään sen tahdin tosi paljon. Puhutaan vaikka Geert Wildersin alankomaalaisen populistijohtajan Twitter-käytöstä, että hän niinku oli jo taitava sen kanssa ennen kuin Donald Trump ikinä edes aloitti, että ne on jotenkin ollut siellä tosi pioneereja ja täytyy silleen nostaa hattua myös nykyiselle MEPille, entiselle kansanedustajakollegalle Sebastian Tynkkyselle, että kyllähän hän on tosi paljon niinku uudelleen niinku rikkonut niitä rajoja. Sitten siitä voi olla niinku vivahde-eroja, että tekeekö se hyvää sananvapaudelle vai ei, mutta hän on hyvin taitava ollut tekemään tiettyä asiaa. Niin ja sitten kun he ovat sitä sosiaalista mediaa hyödyntäneet erittäin taitavasti, niin ovat saaneet myös tämän perinteisen median reagoimaan. Kyllä joo. Mutta eivät ole sitten kuitenkaan verrattuna ehkä tämmöisiin perinteisiin puolueisiin, niin säikähtäneet sitä, että kun perinteisestä mediasta tulee niin kuin tuomitsevia pääkirjoituksia tai asiantuntijoita, jotka sanoo, että aivan höpö puheita, niin eivät he ole siitä moksiskaan, vaan he niin kuin saa oikeastaan vähän niin kuin kiksei siitä. Niin, ottavat sen niin kuin näkyvyyden ja tavallaan boostin. Kyllä joo, ne saa sitä vähän niin kuin sulan hattuun. Ja toki sitten, jos otetaan askel pois populismista, niin ylipäätään tämäkin, että tämä on kansanedustajan podcast, niin tämähän on tosi positiivinen asia, että ylipäätään politiikasta on tullut semmoista enemmän, että mitä enemmän voi hyödyntää tämmöisiä tapoja saavuttaa, niin siitä vaan tullut enemmän politiikkaa. Ja tämä on nimenomaan sitä, ei pelkästään niin kuin sitä, että tämä voi lisätä läpinäkyvyyttä, tämänkin podin nimi on Kansanedustaja kysyy, eikö niin? Eli se on tosi hyvä juttu. Tämä lisää niin kuin tavallaan erilaisia ihmisiä tulee keskustelemaan sun kanssa, että tätä ollaan nähty enemmänkin ja tämä on tosi positiivinen asia. Mutta sitten tavallaan se silleen, miten niin kuin digitaaliset lelut ja applikaatiot on omaksuttu ja jollain lailla viety tämmöiseen niin kuin hyvin hyperboliseen, liioittelevaan ja kahtia jakavaan viestintään. Siinähän oikeistopopulistit muun muassa Euroopassa on ollut sille jotenkin siinä etulinjassa hyvin pitkään. Se on se isoin trendi. No sano vielä, että onko tämä suomalainen populismi tänä päivänä jotenkin poikkeavaa näistä niin kuin kansainvälisistä trendeistä? Se seuraa tiettyjä samoja kaavoja, että oli tämä tällainen, niin kuin, nyt sanon siis vähän niin kuin ehkä ironisesti sympaattinen EU-vastainen
herrapopulismi, mitä Timo Soini edusti, vaikka siis todellisuudessa mä oon hänellekin todennut perässä podcastissa, että kyllä hän itse täytyy ymmärtää, että hän on Toni Halmeen sinne listoille aikoinaan semmoiselta natsipuolueen listoilta sinne persuille houkutellut, että kyllä hän tiesi, mitä hän teki, että äänet kelpas. Me tiedetään, mitä sitten tapahtui, kun tuli jytky, että minkälaisia muita ihmisiä sinne sitten saatiin, että tämä narratiivi siitä, että meillä mahtuu ja mä en ole maahanmuuttovastainen tai kriittinen, oli sitten hyvä tai ei, niin Timo Soini on paljon sitä kyllä yrittänyt pestä käsiä ja mielestäni pesee edelleen sitä hänen omasta niin kuin tavallaan merkistään. Se, että se puolue hajosi, seurasi 2017 tavallaan niin kuin radikalisoitui, jos näin voidaan sanoa yksinkertaisesti, että siitä tuli niin kuin Halla-aholainen ja nyt Purra jatkaa tätä linjaa, niin tämä kaikki seuraa tietynlaisia trendejä. Se, missä suomalaiset persut niin kuin ansaitsee tunnustusta, suomalaiset populistit, eli ainut populistipuolue eduskunnassa, Liike Nyt on ehkä vähän se, mistä voidaan debatoida, niin mistä ansaitsevat sulan hattuun, että tässä eurooppalaisessa populistisessa puolueperheessä niin perussuomalaiset suhtautuu, sanoisin kaikkein pragmaattisimmin ja ei-sinisilmäisesti Venäjään ja Kremliin. Ja se on semmoinen, missä niinku hirveän paljon sitten rivit rakoilee, kun mennään Euroopan unionin muihin maihin. Ja se on tietysti ikävää ja vaarallista. Joo, tämä oli hyvin luonnehdittu. No jos sitten mennään tästä populismista toiseen teemaan, josta olette kirjaan kirjoittaneet, se on tämä politiikan pinnallistuminen. Politiikan pinnan vangit -kirjassa kuvasitte, että se, mitä tämä pinnallisuus on tehnyt politiikalle ja että kun niin kuin vuosikymmenten aikana politiikka nähtiin ennen tämmöisenä kuivakkaana, harmaana asioidenhoitona ja nyt se on muuttunut tämmöiseksi hyvin nopeaksi ja tämmöiseksi niin kuin kuvallistuneeksi tai se kaikki on hirveän niin kuin, kaikki tapahtuu videoiden ja kuvien kautta ja sillä tavalla yhteyskin on äänestäjiin suorempi, mitä tuossa ehkä vähän jo kuvasitkin. Niin miten, no aloitetaan taas siitä, että kerro, että mitä tämä politiikan pinnallistuminen, mitä se on, mitä se tarkoittaa? Se on hyvä kysymys, koska siihen ei ole edes sellaista akateemista debattia, toisin kuin populismista on tosi pitkä jo 60-luvulta, että mitä se oikeastaan on. Politiikan pinnallisuushan on vähän tällainen niin kuin termi, populaaritermi, että mitä sitten on politiikka, niin jos se nyt sovitaan nyt nopeasti tälle lukio-yhteiskunta-oppikirjan mukaisesti on yhteisten asioiden hoitamista, sovitaan, että me ymmärretään, mitä politiikka on more or less, niin sitten taas se pinnallisuus, niin voisiko se olla sitä tavallaan niin kuin sitä kuorrutetta sen substanssin ympärillä, ja mikä on jälleen kerran hyvä asia itsessään, että meidän pitää saada ihmisiä kiinnostumaan näistä yhteisistä asioista. Se on tärkeää, että ihmiset seuraa poliitikkoja ja jollain lailla on kiinnostunut. Se on hyvä juttu, että tuodaan sitä omaa persoonaa niin paljon, kun se sopii sille kullekin poliitikolle. Mutta sitten jos sen tavallaan kuorrutuksen ja sen houkutuksen ja sen hunajan päälle niin kuin koko ajan vaan kasvaa enemmän sitä kuorrutetta ja pinnallisuutta sen substanssin sisään, niin sitten tavallaan se poliittinen sisältö helposti jää sinne. Eikä sekään ole ongelma niin kuin silleen tietyissä jaksoissa. Mutta jos sitten niin se alkaa menee semmoiseksi, että lainsäätäjät alkaa muistuttaa influenssereita ja tavallaan sitä perustellaan sille, että katsotaan läpinäkyvää, että sä voit seurata mua ja sä voit, mikä on myös totta, sä voit ottaa niin paljon helpommin nykyään niin kuin yhteyttä tai saada niin kuin mielikuva vaikka jostain kansanedustajasta, että sä otat vaan puhelimen taskusta ja etsit hänet jostakin ja todennäköisesti hänellä on joku tili siellä ja tiedät, mitä hän suunnilleen tekee. Tämä on tosi positiivinen asia, mutta sitten jos se menee semmoiseksi, että se puhelin alkaa viemään sitä poliitikkoa eikä toisinpäin, niin se ei oikeastaan vie pidemmälle sitä läpinäkyvyyttä tai se ei millään lailla niin kuin, ainakaan se läpinäkyvyys ei korvaa, sen ei pitäisi korvata vastuunkantoa, mutta muun muassa näin on käynyt. Argumentoi myös yksi ranskalainen politiikan tutkija Pierre Rosanvallon on semmoisessa kirjassa kuin Vastademokratia. Tosi paljon syvällisemmin, mutta siis tämä on yksi niistä pointeista. Mutta se on niin kuin myös hyvä juttu, että siitä on tullut myös sellaista niin kuin pinnallisempaa tietyllä tavoin. Että jos me saadaan ihmisiä ja edelleen nuorempia kiinnostumaan, niin sitten ei tulekaan myös sellaiset, että on vaan niin kuin suuret vanhat ikäluokat ja nuoret jotenkin tippuu siitä junasta. Että siinä on tosi paljon hyvää, mutta sitten siinä on hirveästi myös riskejä ja sitten nimenomaan siihen pinnallisuuteen liittyy se populismi, mistä puhuttiin, että ne aina liittyy toisiinsa myös. Ja mediahan tähän syyllistyy myös. Kaikki tutkijatkin on tämän politiikan pinnan vankeja ja kaikki toimittajat on myös. Että ei se ole mikään niin kuin, että vaan sehän kaikki tavalla olla osana sitä. Että se on niin, pohtiva syyllisyys, eikä toisaalta se kuulostaa helposti saarnaamiselta, että kaikkihan me sitten jollain lailla nautitaan myös. Se on kiva myös seurata vähän niin kuin se on semmoinen. Eli politiikka viihteellistyy ja henkilöityy. Joo. Siitä nyt puolueet puhuvat paljon, että hirveän suuri merkitys olisi sillä, että mitä henkilöitä puolueen johdossa tai puolueesta näkyy ja että se ikään kuin asiat ja politiikan sisällöt olisi jotenkin vähemmän merkityksellisiä kuin ennen. Niin mä en ehkä itse usko, mutta. Niin mä olin just sanomassa, että se on vähän liian niin kuin
niin kuin jenkit sanoisi bold statement, että ei se noinkaan yksinkertaista varmasti ole. Ja sitten kun me vietitään vielä sitä, että eihän me voida tietää, minkä takia todellisuudessa ihmiset seuraa tiettyjä poliitikkoja, niin on just vähän ylimielistä olisi tutkijalta, tai nimenomaan se on hyvä kuulla poliitikon suusta myös se, että se ei ole ihan noinkaan, koska en mäkään usko sitä. Kyllä mä luulen, että monia ihmisiä se kiinnostaa, mitä tavallaan siihen arkeen kuuluu ja jollain lailla, miten sitä voi tehdä viihdyttävämpää. Että ei se ole myöskään niin, että ihmiset on jotain semmoisia tamagotseja, jotka vaan niinku reagoi niihin tavallaan. Että mä luulen, että siinä on paljon enemmän niinku totuuksia ja kysymyksiä taustalla. No, näet sä niinku riskinä tässä, että poliitikot avaavat kansanedustajan arkea ja eduskunnan kulisseja niin kuin juuri, tietysti jokainen juuri siitä haluamastaan näkökulmasta oman kontrolloimansa niin kuin sosiaalisen median tilin kautta ja tavallaan niin kuin lisääkö se avoimuutta ja läpinäkyvyyttä vai viekö se enemmän semmoisen kontrolloituun mielikuvan hallintaan? Niin mikä tämä balanssi sun mielestä on? Että mä luulen, että toi on todella hyvä kysymys, toi on ihan semmoinen ydinjuttu siinä, että mä luulen, että sitä on molempia. Ja yksi, mikä mun olisi pitänyt varmaan sanoa, että politiikka on varmasti ollut aina pinnallista, että sehän ei ole uusi ilmiö. Että se on siitä asti ollut pinnallista, kun on jollain lailla yritetty vakuuttaa niin kuin oma heimo siitä, että mennään tappamaan toi toinen heimo ja viedään niiden resurssit ja niin edelleen. Niin siinä on varmasti käytetty jotain tunteita herättäviä pinnallisia mielikuvia ja tunteet on hirveän isossa osassa tässä. Mä luulen, että poliitikot itsekin tietämättä, mehän ollaan kaikki vaan niin kuin ihmisiä, niin voidaan luoda semmoista, no mähän jaan tätä tällä lailla, tämä tuntuu minulle rohkealta, eikä niin kuin vähän enemmän tästä omaa työntekoa jotenkin henkilökohtaisesti kertoa, mikä mulla on tässä tärkeää, mutta sitten siinä on totta kai siinä joku hallittu. Eihän kukaan jaa itsestään mitä hän ei halua. Mutta sekin on varmaan sille, että voi olla tilanteita, missä sitten toisaalta ei tiedetä, että milloin joku raja on jo ylitetty. Ja tässä maailmassahan tietysti tietynlaiset uutiset ja kuvat ja kaikki alkaa elää hyvin nopeasti myös omaa elämäänsä. Et mä luulen, että mulla on mahdotonta vastata tuohon, että mikä se balanssi on, jos heittäisi jotain prosentteja kvantitatiivisesti. Mä luulen, että on tosi paljon siitä, että on poliitikkoja, jotka on ymmärtänyt ne mahdollisuudet, ymmärtää sen, että he on myös kuitenkin lainsäätäjä, ymmärtää ne realiteetit, että toisaalta on tosi tärkeää tavata myös ihmisiä ja että me paiskitaan tuolla valiokunnissa näitä hommia todellisuudessa. Miksi mä en tekisi samalla vaikka hyvää somea. Sitten on niitä, jotka vähän ehkä hukannut sen statuksen, vaan unohtunut sen oman oikean statuksensa ja sitten kyllähän tämmöisiä julkispoliitikkoja myös tippuu eduskunnasta välillä, tai he itse saa tarpeekseen tai siinä on paljon tämmöisiä. Joo, tämä on kiinnostava kysymys. Niin kun mietin vaikka henkilökohtaisesti, että paljon saan ohjeita siitä, että mä näen, että mun oma sosiaalisen median käyttöni on koko ajan siirtynyt vaikka ehkä aktiivisemmaksi, niin asia ja niin kuin politiikka keskeisemmäksi. Kyllä. Ja se oma henkilökohtainen jakaminen on vähentynyt verrattuna vaikka siihen, mitä se oli joskus Facebookin tai Instagramin niin kuin alkuaikoina, jolloin ei toki ollut kansanedustajakaan, mutta sekin aika sille just normaali, kun puhuin tuosta, että me ollaan kaikki ihmiset, meidän omat kaikki elämänvaiheetkin jotenkin liittyy siihen. Sitten jollain lailla alkaa miettimään, että okei, että nyt on 10 vuotta vanhempi ja sitten kaikki niin kuin muuttuu myös hyvin luonnollisella tavalla, että sehän ei ole sellaista just. Niin, nimenomaan. Ja toisaalta siis kansanedustajia paljon kaikenlaiset viestintäihmiset neuvoo, että on oltava mahdollisimman aito ja inhimillinen ja tuotava sitä esiin niin kuin koirakuvilla ja vauvakuvilla ja niin kaikenlaisilla niin kuin arkea kuvaavilla asioilla, mikä on varmaan totta ja luo sitä samaistuttavuutta, mutta kyllä mä niin kuin silti pidän ihmisiä aika fiksuina, että he odottaa, että poliitikot siinä viestinnässään on niin kuin rehellisiä siitä, mitä he työssään tekee. Kyllä. Ja aika nopeasti myös näkevät semmoisen niin kuin falskiuden läpi ja myöskin osaavat kysyä, että jos jostain asiasta tulee tämmöinen puolitotuus, niin kyllä se aika nopeasti niin kuin nousee esiin, että onko tämä asia oikeasti näin. Ja mä luulen, että mä oon samaa mieltä, että se on mukava kuulla ihmiseltä, joka tavallaan sieltä sisältäpäin katsoo tätä tosi mielestäni analyyttisesti, koska aina ei ole näin. Ja sitten välillä ollaan huolissaan tavallaan, että mihin tämä menee ja totta kai voidaan paljon puhua siitä, että miten minkälaista on mediakasvatus kouluissa, että se on tärkeää. Mutta just päätin LUT:lle semmoisen demokratiakurssin kandiopiskelijoille. Tosi mielenkiintoista puhuttiin näistä aiheista niin kuin eri luennoilla. Mä niin kuin kysyin heiltä itseltä, että miten te näette, kun te olette mennyt someen. Ja he niin kuin hän sanoi, että menkää ottaa joku kansanedustaja X tai joku kaupunginvaltuutettu tai ministeri Syyniin. Niin mä itse täytyy just myöntää, että mulla oli omat ennakkokäsitykseni, mutta mä positiivisesti yllätyin siitä, että eihän ne juuri niin kuin sanoit, ei nämä parikymppisetkään opiskelijat, kyllä ne on tosi hereillä. Niin kuin hän kuvaili semmoisen, sanoi, että toitakin tuommoista, mikä ei varsinaisesti liittynyt suoraan, mutta sitten sitä kautta alkoi niin kuin tulemaan, että se kertoi, että mitä se oli tehnyt, se oli ollut jossain
kansainvälisessä jutussa ja että kyllä he tykkäsivät siitä ja sitten toisaalta myös puhuu tämmöisestä niin kuin, missä poliitikko täysin vaan niin kuin ränttäsi vastapuolesta. Että eihän ihmiset, se on juuri niin kuin sä sanoit, että se oli mulle myönteistä huomata, että kiva juttu, että tämä seuraava sukupolvi on kuitenkin ei millään lailla niin kuin menetetty tai tällä lailla. Niin ja kun nuorten kiinnostuksesta ollaan huolissaan, niin erilaisten kuitenkin tämmöisten nuorisokyselyiden, kouluterveyskyselyiden ja kaikenlaisten aineistojen perusteella nuoret on kuitenkin politiikasta erittäin kiinnostuneita, vaikka eivät välttämättä niin kuin puolueista tai puolueesta toimimisesta. Ja se on ehkä enemmän puolueiden ongelma kuin nuorten ongelma, että miten se luottamus tai oma niin kuin merkitys nuorille avataan. Kyllä. Ja se oli mielenkiintoista tämä tutkimus, missä sanottiin, että enemmän algoritmi suosii tällaista niin kuin oikeistolaista sisältöä. Ja sitä opiskelijat sanoivat, että heillä on myös se sama fiilis. Mutta siinäkin ne harvat, ei ole mikään suuri otanta, mutta se oli positiivista, että halusivat tästä kertoa. Niin kyllähän siinäkin oli tosi kriittisiä niin kuin tavallaan molemmin puolen suhteen. Että ei ne silleen, kyllä ne, sitten kun se kiinnostaa, se kiinnostus herää, niin kyllähän ne sitten kaivaa myös pidemmälle, että kyllähän ihmiset on onneksi kiinnostuneita ja onneksi niin kuin silleen, ei ihan sitä äänestyspäätöstäkään tähän nappia painamalla onneksi, vaan onnevaalit. Ja Kyllä. että ei ole mitään, kun ruvetaan puhua ehkä demokratiasta jossain vaiheessa enemmän, niin ei ole vielä aika heittää pyyhettä kehään, vaikka voidaan olla paljon sitä huolissaan. Niin, ehkä tästä algoritmien ohjaamisesta mä en niin kuin pysty sitä kiistämään ja varmaan niin kuin oikeistopuolueita algoritmi jossain määrin suosii varsinkin semmoista hyvin tunteisiin vetoavaa, ehkä vihaistakin viestintää, mutta sen verran täytyy ehkä antaa tunnustusta, että kyllä niin kuin tässä jo oli niin kuin puhettakin, että kyllä tämä oikeistopopulistiporukka on myös paljon aktiivisempi. Että kyllä algoritmi myös aktiivisuudesta ja semmoisesta niin kuin tavallaan uusien asioiden kokeilusta palkitsee. Kyllä. Ja sen sijaan, no joo, kyllähän tästä algoritmeista on niin kuin tärkeää käydä keskustelua ja että mihin suuntaan ne niin kuin vie keskustelua, mutta kyllä mun mielestä vasemmistotoimijoiden on niin kuin tärkeää katsoa myös peiliin, että miten asioista on viestitty ja miten aktiivisia on oltu ja paljon hyviä esimerkkejä niin kuin sosiaalisen median kautta nousee myös vasemmistopoliitikoista, jotka on ottaneet ne alustat käyttöön ja hyötyneet niistä ihan siinä missä. Kyllä. Niin ja yhtä semmoista lääkettä ei ole, että joku puolue, joka vaikka niin kuin jollain lailla vähän niin kuin sakkaa kannatus tai joku näkyvyys somessa, ei ole mitään semmoista, että nyt on ryhmässä 20-30 edustajat, alkakaa kaikki tekemään näin, että sehän ei just toimi, vaan pitää enemmän niin kuin varmaan just politiikankin, ihmistä on erilaisia, erilaiset mukavuusalueet, mutta tuo algoritmipointti on kiinnostava, koska me tiedetään ihan pelkästään nimenomaan tämmöisistä influenssereistä, että unohdetaan hetkeksi politiikka, vaan mikä tahansa niin kuin syy, että näittehän pitää käytännössä päivittäin tuottaa sisältöä, jotta tavallaan niin kuin se saa sitä näkyvyyttä, ja kyllähän se lisää sitä tahtia, ja aivan voidaan ajatella, että poliitikoilla kaikilla ei ole niin monta avustajaa siinä tai tiimiä, jotka koko ajan voi syöttää semmoista niin kuin laadukasta sisältöä myös, että siinä on paljon, minkä kanssa niin kuin pitää pelata tai miettiä, että mikä on tärkeintä. Kyllä. Joo, no jos tätä pinnallisuutta vielä yhden näkökulman kautta miettii, niin mikä sen tavallaan, onko sillä suora vaikutus myös politiikan sisältöön? Että mulla ainakin nousee semmoinen huoli tai ajatus, että jos mietitään yhä enemmän tämän pinnallistumisen kautta sitä, että miltä asiat näyttää ja miltä ne näyttää nyt, tässä ja nyt sosiaalisessa mediassa tai julkisessa keskustelussa, niin siinä helposti hämärtyy ne pidemmän aikavälin vaikutukset ja semmoiset tavallaan rakenteelliset kysymykset, että jos me halutaan tehdä jotain isoja muutoksia, niin helposti vie 10 vuotta, että nähdään jotain niin kuin positiivisia tuloksia. Ne on aika vaikea myydä tämmöisen sosiaalisen median aikana tai politiikan pinnallistumisen aikana. Kyllä on. Mä jaan ton saman huolen ja nimenomaan ton saman huolen jakaa tämä jo mainitsemani Rosanvalo siinä vastademokratiassa, että nimenomaan se, hän taitaa lainata ainakin ajatuksena tätä, mitä Jean-Claude Juncker sanoi aikanaan komission peina, että kaikki tiedetään, mitä niin kuin pitää tehdä, hoitaaksemme nämä ongelmat. Ei sille, että se olisi helppoa. Me tiedetään nämä seuraavat siirrot, mutta kukaan meistä niin kuin ei tulisi uudelleen niin kuin valituksi seuraavissa vaaleissa. Eli mä luulen, että toi on se pelko, siinä jonkinlainen tasapaino
pitää säilyttää. Mä luulen, että mitään niin kuin oikeaa ratkaisua ei ole. Että varmaan se semmoinen jonkinlainen tasapainottelu sen kanssa. Pitää ehkä lopulta, niin kuin sanot, että ei pidä aliarvioida kansaa ja äänestää, niin voi myös sanoa, että nämä asiat on aina vieneet aikaa ja ne tulee nytkin viemään aikaa ja se ei niin kuin kenestäkään kiva. Että olisi kiva varmaan kansanedustajastakin, jos olisi niin kuin oikeasti enemmän valtaa yhdellä niin kuin edustajalla. Että voisi vaan niin kuin päättää jonkun asian, oma vaalipiiri ja näin. Mutta se ei vaan mene niin, että mitä enemmän siitä varmaan niin kuin voi ja kuka paremmin sitä puhumaan kuin kansanedustaja, joka tietää sitä kuitenkin käytännössä. Niin kyllä mä luulen, että sitäkin arvostetaan ja kaikkea ei muutenkaan voi miellyttää aina. Että sillä lailla pitää löytää joku balanssi ja rohkeus. Ei se kyllä helppoa olekaan niin kuin vastuunkantajalla. Niin, mutta mä uskon, että se on kyllä juuri noin, että ihmiset on aika fiksuja ja ymmärtää, että asiat vie aikaa ja että se on enemmän poliittisen järjestelmän tämmöistä sisäistä pelkoa ja logiikkaa, että kuka voittaa sen debatin nyt tänä iltana A-studiossa ja oikeastaan, ja sillä ei välttämättä ole ihmisten niin kuin äänestyspäätösten kannalta niin minkään näköistä merkitystä. Se alkaa enemmän menee semmoiseksi, että puhutaan siitä jostain niin kuin sävyistä ja tälle, enkä väitä, että se on epärelevantti keskustelu, mutta ei se oikeastaan, ei sillä vakuutettu tai pelästetytty pois välttämättä juurikaan ketään. Juuri kun niin kuin tällainen mammutti esimerkki Yhdysvaltain vaaliväittelyt presidentinvaalien aikaan, niin niillä on ollut väliä. Sitä ei voi niin historiallisesti tätä mediavaikutusta tietenkään vähätellä tämä vaaliväittelyiden vaikutusta. Mietitään just mitä Joe Bidenille kävi, mutta tavallaan ei sieltä niin kuin isossa kuvassa niin ei ihmiset siirry niin radikaalisti yhden A-studion perusteella äänestämään. Nimenomaan säkin puhuit, että politiikasta ollaan kiinnostuneita vähemmän ehkä tavallaan sieltä, mikä puolue nytkin on kyseessä, niin ei se onneksi ole myöskään noin mustavalkoista. Ja toisaalta vielä tästä tulee mieleen se, että kun Amerikassa niin kymmenien miljoonien vaalikampanjoiden ja mainonnan vaikutusta ja tämmöisen vastamainonnan ja sitten tietysti ihan perinteisen tämmöisen vaalikampanjoinnin vaikutusta on mitattu tai yritetty mitata, niin sekin on todella pieni. Et myöskin vaalikampanjoiden ja tällaisten niin kuin valtavien budjettien, niillä varmasti on vaikutusta, mutta lopulta ne mobilisoi tai niin kuin saa ihmisiä siirtymään puolueiden välillä todella vähän. Jep, mä luulen, että niillä voi olla semmoisissa pienillä alueilla semmoisia nimenomaan, että tämä kallistui tämän takia, mutta ryhdyppä sitten niin kuin jotenkin fokusoimaan niihin, lappaa rahaa, niin ei kukaan sillä lailla käy edes vaaleja. Eli se on juuri näin, että se vaikutus on aika pieni. Mä luulen, että niin yhteenvetona se, mikä on mielenkiintoinen muutos just tämän digitaalisen median ja vanhan median tässä yhteydessä ja tässä politiikan pinnallistumisessa tänä päivänä on se, että tavallaan niin kuin kuka tahansa poliitikkohan voi nyt mennä vaikka jonkun mainostoimistoon tehdä itsestään vaikka minkälaisen brändin ja sitten se ei välttämättä enää eroaisi vaikkapa jostain miesten hajuvesimainoksesta ja se osoittaa vaan se, että kaikki julkisuus on silleen niin kuin yhteistä julkisuutta tavalla tai toisella. Että me itse silleen popularisoitiin omaa kirjaamme hyvin niin kuin röyhkeästi. Me sanottiin, että entinen pääministeri Sanna Marin kilpailee Taylor Swiftin kanssa tavallaan samasta julkisuuslähteestä. Tavallaan on urheilujulkkiksia, on poliittisia julkkiksia, on Voice of Finland, että se on kaikki sitä samaa niin kuin, ja se on niin kuin enemmän ja enemmän muuttunut. Ei ole enää sitä semmoista sektoriaalista, että kaikki taistelee ajasta ja ihmisten tarpeesta nukkua. Kyllä. Enemmänkin. Joo, ja ehkä täytyy vielä Sanna Marinista sanoa, että häntä pidettiin esimerkkinä SDP-puheenjohtajana tästä politiikan henkilöitymisestä, mutta häneen liittyy myös tosi paljon niin kuin politiikan sisältöä. Hän on ollut niin kuin vahvasti niin kuin puhumassa myös sisällöistä, että näitä on toisaalta vaikea erottaa. Ilman muuta. Mutta ei ole kuitenkaan niin kuin esimerkiksi SDPn omissa tutkimuksissa, joita ollaan sisäisesti kyselytutkimuksia tehty viime eduskuntavaalien jälkeen esimerkiksi, tai noin muuten, ei ole missään tullut vastaan sellaista, että SDP lopulta olisi Sanna Marinin henkilökohtaisesta brändistä niin kuin hyötynyt suoraan niin, että me oltaisiin saatu äänestäjiä siitä. Kyllä. Että kyllä hänellä oli tosi vahva sanoma ja asemoituneen tietynlaiseksi uudunsekopelven vasemmistolaiseksi, mikä on myös mielenkiintoista, kun kysyit alussa, että miltä näyttäytyy Suomi. Niin kyllä ihan kaikki italialaiset tietää, kuka hän on. Ja hänet nähdään niin kuin enemmänkin just semmoisen niin kuin niiden ajatusten tasa-arvon ja tällaisten kautta, että se on hänellä niin kuin vaikeampi sellainen suhde varmaan, tai hänen se imago on vaikeampi ja monisävyisempi tietysti kotimaassa, että se usein menee näin. Totta kai. Se on mielenkiintoista tietysti, että hän on tosi tunnettu ihan niin kuin mihin tahansa päin menee, että Italia on monella lailla hyvin niin kuin sisäänpäin kääntynyt maa. Se on kiinnostavaa. Joo. No edetään sitten tähän ensi syksynä julkaistavan kirjanne teemaan, tähän demokratiateemaan. Jäähyväiset demokratialle. Otsikko on aika pysäyttävä ja kyllä itselläni tuli heti ensimmäisenä mieleen Anne Applebaumin mahtava. demokratiakehitystä Puolassa kuvaava
niin kuin kuvaavat kirjat ja miten hän niin kuin sitä äärioikeiston ja nationalistisen populismin nousua Puolassa ja sen vaikutuksia erityisesti kuvaa demokratian, mikä se on, demokratian... Twilight, Niin. elikkä eikö se ole auringon nousu? Niin. Joo. Ei, anteeksi, auringon lasku. Auringon lasku. Niin. Auringon Mä muista, nousu. mikä kirjan nimi on suomeksi. Niin en mäkään muista, se on demokratian... Siitä on pitkä aika, kun olen sen lukenut, mutta mikä sai teidät nyt tarttumaan tähän aiheeseen? Ilmeisesti tämä on niin kuin, tavallaan, muodostuuko tästä nyt trilogia sitten, jossa... Joo, siis tämä on niinku epävirallinen meidän politiikkatrilogian päätösosa, koska mutta meillä kyllä on 2 edellistä kustantajaa oli Innolla ja sitten nyt vaan vaihdettiin isompaan talliin, vaikka Innolla oli ja on edelleen tosi mahtava porukka, mutta nyt vaan kirjoja usein tehdään tietokirjoitellen projektimaiset, siihen ei siis liity mitään draamaa. Haluan tehdä sen selväksi, mutta kyllä se on politiikkatrilogia jollain lailla niinku vedetään, se on niinku varmaan se pääteos, joka johtaa tämän populismin ja pinnallisuuden just nimenomaan mihin tämä kaikki liittyy. Ja nimenomaan siihen tilaan, missä me nyt ollaan. Mutta tämä tietysti heitto tapahtui vaan edellisen kirjan semmoisen tapahtuman after beereillä. Oltiin Mörttisen toimittaja tietokirjailijan kanssa siinä. Ja sitten mä sanoin, että kyllä meidän pitäisi vielä tämmöinen jäähyväiset demokratialle kirja tehdä. Hän oli, että voi ei, että don't pull me back in. Ja silleen, että ei kyllä voi jättää kirjoittamatta. Nyt 2 vuotta ollaan tehty kyllä. Ja siinä välissä ei ollut tietenkään... Ei tiedetty, että mitä Donald Trumpille käy, että hän teki sen kaikki aikaan kuin poliittisen comebackin. Ja hyvin itsekkäästi, sanoisinko ehkä en demokratian, mutta kirjan kannalta toivotaan, että hän nyt pysyisi vallassa edes syksyyn asti, koska muuten se on vaan niin, että jos tulee noin iso outdate, niin se vaikuttaa heti siihen kirjan uskottavuuteen. Mutta sanotaanko, että se kirjan nimi varmaan kertoo itsessään aika paljon, että mistä ollaan huolissaan ja puhutaan siitä, että mitä voidaan vielä tehdä ja esitetään myös korjausehdotuksia ja teesejä ja ihan demokratiaindeksejä käsitellään ja yritetään käydä sitä, että millä lailla vasemmisto on perinteisesti eksynyt ja sillä lailla ruokkinut oikeistopopulismia, miten keskusta oikeisto on myös täysin niin kuin hakannut vaan päätä seinään ja antanut tiettyjä asioiden tapahtua ja tämäkin hallitus on niin tehnyt, mutta että vasemmistollakin on todella suuri globaalilla vasemmistolla, jos näin nyt voi sanoa, myös peiliin katsomisen paikka, että miten on näin annettu tapahtua hyvin pitkän kaavan kautta. Että ei se kevyt kirja se ei ole, mutta me ollaan pyritty tekemään sitä mahdollisimman kiinnostavaa ja sillä lailla myös niin kuin objektiivinen, mutta kyllä siellä tietysti silleen niin kuin kansalaisen toiveita ja kritiikkiä löytyy myös, että mikä on demokratian suhde itseensä, mitkä on ne sisäiset ristiriidat ja demokratia ei ole ikinä itse itsensä tuote ja se niin kornilta kun se kuulostaakin, niin meidän pitäisi kaikkien ajatella sitä jotenkin semmoisena oikeutena ja velvollisuutena samaan aikaan. Siellä hyvin valistusfilosofisesti, voltairemaisesti, että kannetaan ylpeyttä siitä, että sitä voidaan sitä täydellisestä järjestelmästä pitää kiinni. Ja sehän on vaikea myydä. Se on vaikea myydä, että miksi meidän pitäisi puolustaa tätä systeemiä, mikä me tiedetään, että on altis korruptiolle, on altis väärinkäytölle, ei toimi, on kaiken maailman vaalipiirijaottelua ja gerrymanderingia, mutta jotenkin silti pitää ajatella, että kyllä tämä tästä. Parempaakaan järjestelmää ei ole vielä juuri näin kehitetty. No, jos ihan lyhyesti kuvaat, että miten te nyt näette, että mikä demokratia tällä hetkellä uhkaa kaikista eniten? Varmaan tähän jo, niin kuin ollaan tässä keskustelussa viitattu, mutta jos tiivistät sen, että mitkä ne suurimmat uhat on? Varmaan jos sille ihan yksinkertaisesti voi sanoa, että jos olisi niin 2 primääriuhkaa demokratialla, niin nämä valtiot, tällaiset niin roistovaltiot, jotka ei haluakaan niin olla demokratioita ja sillä lailla niin on hyvin selkeästi totalitaristisia, niin tämmöisethän tietysti ei ole mitään demokraattisten valtioiden ystäviä. Vaikka sitten toki paradoksaalisesti tätäkin käsitellään, niin Korean demokraattinen tasavalta, niin se on kuitenkin semmoinen hassu termi, että sitten tämmöiset totalitaristiset diktatuurit haluaa sen siihen nimeensä jostain syystä, vaikka kaikki me tiedetään, mikä se tosiasia on. No tämmöiset niin uhkakuvat valtioiden muodossa helppo tunnistaa tämmöiset maat. Iran on semmoinen maa myös nyt eri syistä aktuaali tällä hetkellä. Mutta hankalampaa on sitten kaikki nämä nimenomaan niin kuin demokratian sisällä kasvavat haasteet, semmoinen miten niin kuin demokratia itse antaa aseet demokratian viholliselle. Maailman tylsin ja kliseisin esimerkki Saksa 33, syndrooma 33 käytetään yhden kirjan mukaan tuollaista termiä siitä ja puhutaan sitä nimenomaan, miten itse äänestetään demokratia ulos valtiosta. Ei tarvitse sen enemmän yksityiskohtiin mennä, mutta tämä voi tapahtua niin monella tavalla ja se, mitä Viktor Orbán teki oikeuslaitoksille, medialle, tällaista kehitystä nähdään ja sekin niin kuin on hienoa, että unkarilaiset pystyy äänestämään vielä vapaissa vaaleissa ja pystyy äänestämään
vaihtoehdon, vaikka kuten yksi, muistaakseni Ylen haastattelma unkarilainen sanoi, että äänestäisin vaikka vuohta, jos vaihtoehtona olisi Vuohi ja Viktor Orban. Ja on vaikea nähdä, että kuinka nopeasti ne saa sen de-Orbanisoitua sen maan, mutta Orban on aika iso ja hyvin todellinen esimerkki siitä, miten sä voit niin kuin alkaa häivyttää demokratian rakenteita demokraattisista instituutioista. Että niin kuin me itse kansalaisina annamme evää demokratian vihollisille kaikkien näiden teemojen kautta. Ja sehän ei tapahdu niin kuin silleen Washington Postin slogan on silleen democracy dies in darkness, pitää paikkansa, mutta se voi myös tässä ihan meidän päivän valossa se voi kuolla ja nimenomaan jatkuvien tiettyjen virheiden kautta. Mutta tästä on vaikea puhua kuulostamatta tätä saarnaa, koska itsellähän tässä myös kova vastuu tutkijana ja kansalaisena pitää itsekin muistaa, niin kuin, että pitää olla nöyrä ja olla kiinnostunut. Niin, samalla kirjoitetaan, kun USA-välivaalit lähestyy, että Trump eri tavoin pyrkii vaikeuttamaan äänestämistä, tätä postiäänestystä rajoittaa. Hän itse äänesti muuten postin kautta tässä kuukausi sitten. Ei aio. Mutta hän nimenomaan, tämä on just tämä, että hän tosi paljon niin kuin, petaa sitä, että postiäänestys on tosi huono juttu ja niin edelleen. Ja toisaalta on nämä väärennössyytökset, joita sitten on muissakin maissa käytetty. Että kyllähän näyttää, että tämä nationalismi on hyvin globaali liike. Kyllä on. Ja vielä esimerkkinä just Trump, hänet me mainitaan useammin kuin haluttaisiin, mutta se on vaan niin helppo esimerkki, mutta sekin fakta, että hän silloin ne 20 vaalit Bidenille hävittyä, että hän soittaa niin kuin osavaltioiden vaalitoimitsijoille ja niin edelleen ja sanoo, että tarvitsen ääniä, niin siis Yhdysvaltain presidentti, että sekin, me puhutaan myös siitä tavallaan, vaikka kumpikaan meistä Mörttinä, minä ei tietenkään olla psykologia tai sosiaalipsykologia, mutta puhutaan siitä, millä lailla jotenkin me turrutaan myös tähän uuteen normaaliin, että eihän niin kuin, me ollaan 10 vuodesta todella moni asia on muuttunut ihan vaan niin kuin poliittisessa kielessä ja semmoisessa, että mikä on ok ja mikä ei. No missä määrin tämä koskettaa Suomea? Miten huolissaan olette suomalaisesta kehityksestä? No mä luulen, että en vielä ole, niin kuin katsellaan detaljeita, ei tarvitse olla liian huolissaan vielä, mutta meillä on, niin kuin puhuttiin siitä, että miten vaikka niin kuin suomalainen populismi seuraa trendejä muualta, niin kyllä meilläkin on kaikki mahdollisuudet tämä homma niin sanotusti kusta, jos saa tällaista kieltä käyttää. Eli kannattaa olla tarkkana, pitäisi miettiä nimenomaan, että niin kuin, oikeusvaltioperiaate toimii, ei puututtaisi minkäännäköistä, minkään oikeusasteiden tuomareiden päätöksiin poliittisilta taholta, annetaan median olla vapaa, annetaan median kritisoida päättäjiä, kaikki nämä tämmöiset ihan perusoppikirjajutut, niin mitä enemmän niistä pidetään huolta, mediakasvatus, suomalainen, mä alan kustantaa Suomen hyvän tahdon lähettiltä, mutta suomalainen koulujärjestelmä suurista haasteista on edelleen niin kuin globaalia parhaimmista, että kaikista tästä pidettäisiin kiinni ja opiskeluun ja opintoihin ja näihin kun satsattaisiin, että suomalaisen demokratian voisi vielä pitää niin kuin hyvässä hapessa. Että täällä on tosi paljon hyvin kuitenkin, kun myös tuossa alussa kysyit, miltä se näyttää se Suomi. Niin kyllähän syystäkin se näyttää hyvältä, mutta että sitä ei pitäisi ottaa itsestäänselvyytenä, että kaikki tämä tämmöinen, mitä säkin sanoit, että mitä jonkun A-studion jälkeen, mihin keskitytään, niin kaikki tämmöinen epäoleellinen, ja sehän on se haaste, miten erottaa oleellisen epäoleellisesta ja miten toimia oikein siinä, että se on kaikille meillä haastavaa. Niin, toisaalta sitten meillä on asiat tosi hyvin, mutta meillä on niinku tämmöisiä tendenssejä, että vaikka jossain mediavapausindeksissä Suomi on nyt huonoimmassa positiossa koskaan, mutta edelleen vahvasti top 10. Juuri tuo. Et suunnasta voidaan olla huolissaan, mutta onneksi meillä on aika vahvat rakenteet, mutta kuitenkin, en nyt tiedä pitääkö koko ajan jenkkeihin viitata, mutta sielläkin on niin kuin vannottu, että checks and balances hoitaa ja presidentillä ei ole semmoisia valtaoikeuksia, joilla voi niin kuin demokraattisia instituutioita heikentää ja murtaa jenkeissä, mutta aika pitkälle siellä ollaan päästy ja kyllä tämmöiset instituutiot voidaan niin kuin demokraattisesti kuitenkin muuttaa melko nopeasti. Kyllä, ja tämmöisen demokratia-indeksin kautta, millä nimenomaan aloitetaan meidän teoskin, niin tavallaan se indeksi on kääntynyt pieneen nousuun 2025, jos ei oteta lukuun Yhdysvaltoja. Että kyllä se kehitys on ollut siellä huolestuttavaa. Ihan niin kuin kun aletaan niin kuin silleen kylmästi ja tyylisesti katsomaan lukuja, niin ei sitä Trumpin, ne ihmiset, jotka sanoo, että ei sillä loppupeleissä ole mitään väliä, että onko Yhdysvaltain presidentti Donald Trump tai joku erilainen republikaani tai joku demokraatti, niin kyllä sillä on ollut väliä, että siellä on ollut tällainen MAGA-kaveri. Ja vielä tästä myös, että mikä sitten Suomessa on ollut ongelma,
sulla oli tässä vieraan palkittu toimittaja Paavo Teitti, niin kyllähän se hänen teoksensa, tämä Pitkä vuoro, niin osoitti myös sen suomalaisen niin kuin oikeusvaltiosysteemin ja monen muun tavallaan niin kuin tällaisen instituution puutteet tosi niin kuin isolla punaisella huutomerkillä, että kyllä nimenomaan sekä, että sitäkään ei sille niin kuin omita ja juhlapuheissa vaan nosteta, vaan katsotaan, että kyllä täällä niin kuin sillä lailla globaalissa onnellisessa, turvallisessa Pohjolassa, niin kyllä täälläkin tapahtuu todella jäätäviä asioita näiden kannalta, mitkä ei pitäisi olla oikeusvaltiossa mahdollisia. Niin, tämä on hyvä esimerkki ja sitten toinen on ehkä tämä yleinen luottamus julkisiin palveluihin, varsinkin ehkä sote-palveluihin, joka on tässä pandemian jälkeen ollut niin kuin aika jyrkässä laskussa. Tämmöinen yleinen luottamuksen heikentyminen näihin ylipäätään niin kuin hyvinvointivaltion instituutioihin, niin totta kai se heijastuu, niin kuin jos ei tilannetta ratkaista, niin pidemmän päälle myös siihen, että miten demokratiaan luotetaan. Että nähdäänkö tätä demokraattista järjestelmää ylipäätään mielekkäänä tai kyvykkäänä niin kuin ratkaisemaan ihmisten ongelmia tai että nähdäänkö edes, että kansanedustajat on kiinnostuneita niistä niin kuin kyllä. kansalaisten ongelmista, niin kyllähän kaikki tämä luo tilaa sitten sille, että joku nousee, ei nyt suoraan kyseenalaistamaan demokratiaa ja kertomaan, että kyllä tämä nyt autoritäärisellä totalitarismilla niin kuin tästä käännetään, vaan nimenomaan tämmöisen niin kuin populistisen yksinkertaistuksen ja vastakkainasettelun kautta saa valtaa ja sitten rupeaa käyttämään sitä tilannetta hyväkseen, että tämä nyt on vaan välttämätöntä, että meidän täytyy vahvistaa hallituksen päätöksentekokykyä ja rajoittaa eduskunnan valtaa tai jotain muuta. Ja onhan tätä jo vähän nähtykin mun mielestä tämän niin kuin turvallistamisen ja tämän, niin kuin turvallisuuden nimissä. Kyllä. Tehdään niin kuin tosi rajuja, isoja muutoksia aika pienellä keskustelulla Suomessakin. Kyllä. Ja toi on tosi klassikko, jos otettaisiin case studyksi. En ole millään lailla Lähi-Itä-asiantuntija tai Israel-asiantuntija, mutta Israelin nykyhallinto menee ihan niin kuin heittämällä populist radical right -kategoriaan, ja sitä on lukenut jonkin verran, ja niin kuin en ole julkaissut siitä, mitä mutta olen lukenut muiden tutkimuksia, millä lailla nimenomaan tämä kaikki on saanut, no mistä kaikki on saanut alkuunsa, voidaan mennä hyvin pitkälle, mutta ihan vaan tälleen, miten kun tällainen keskusta oikeisto on saanut tämmöisen turvallisuuskeskustelun monopoliin, ja jollain lailla siellä on paikallinen vasemmisto epäonnistunut, ja nyt katsotaan, mikä tilanne on tällä hetkellä. Siellä on hyvin moni tavallinen israelilainenkin aika tyytymätön, että minkälainen porukka siellä on hallinnossa ja mitä he tekevät, että lietsovat, niin kuin puolustavat itseään sillä tavalla, mitä he oikeasti tekevät Libanonissa tai Gazassa. Ja siis on kaikin puolin hyvin vaikea tilanne ja Israelilla on hyvin herkkä, vaikea tilanne myös siinä keskellä näitä valtioita, että sitä ei käy kiistäminen, mutta se, että mitä voi pahimmillaan käydä just kun tällaisen niin kuin turvallisuuskeskustelu saadaan niin kuin tietyn totuuden alle, eikä sitä saa kyseenalaistaa, niin ei millään lailla voida verrata Suomea ja Israelia, mutta on kiinnostavaa, että tälleen kun käyn, se on aina vaarallista, että semmoista kyllä debatille on aina paikkansa ja sellaiselle, että pitäisi uskaltaa, vähän niin kuin ollaan, varmaan säkin oot huomannut, niin Suomessa on kuitenkin myös talouspolitiikastakin hyvin semmoinen, että on olemassa yksi totuus ja sen yhden totuuden niin kuin ympärille voi vähän niin kuin asettautua jotenkin, mutta sitten ei voida niin kuin puhua, että voiko asioita katsoa eri tavalla. Niin tämä ei ikinä palvele demokratiaa tämmöinenkään. Nyt vähän niin kuin hyppäsin ehkä aiheesta toiseen. Mutta tämä on itse asiassa tosi hyvä. Tämä on ihan tosi hyvä ja kiinnostava näkökulma, että on toisaalta tämä turvallisuuskeskustelu ja talouskeskustelu ja ne molemmat on hyvin voimakkaasti niin kuin oikeiston vetämiä keskusteluja ja niissä on tämmöisiä yksinkertaistavia, tavallaan populistisiakin vastakkainasetteluja vastuullisten ja vastuuttomien tai isänmaallisten ja joidenkin muiden välillä, jotka niin kuin ovat valmiita hyväksymään ydinaseet tai investoimaan puolustukseen. No ei siitä nyt ei oikeastaan Suomessa edes ole keskustelua, että kun kaikki on hyväksyneet kaiken lähestulkoon. Niin tai rajalaki, että sitä niin kuin se puolesta ja vastaan on täysin ymmärrettävää. Siinä oli todella paljon järkeviä perusteita puolesta
ja sitten toki, mutta se vastaan, sitten kun sitä heräsi tavallaan niin semmoinen se erillinen kysymys, että tämä on kuitenkin fundamentaalisesti tärkeää, että meidän täytyy myös käydä perinpohjainen keskustelu siitä, että mitä tämä tarkoittaa tavallisen kuin kansainvälisenkin oikeuden näkökulmasta. Kyllä sitten heti oli vähän silleen suunnilleen, miksi vihaat vapautta argumentit, että vaikka niin oltiin, että hyväksytään tämä mutta tämä keskustelu ei saa siltikään loppua, niin kyllä se aika lailla loppui vaan ja se ei tee hyvää oikeusvaltiolle ja se ei tee hyvää vapaalle demokratialle. Totta kai tämä voi alkaa kuulostaa tärkeilevältä, mutta kyllä se demokratia, terve demokratia, niin koostuu vaan siitä, että jo tehdyistäkin päätöksistä kuitenkin voidaan vielä käydä debattia. Tietysti on ymmärrettävää, että ihmiset elää tavallista arkea, eivät ne voi olla koko ajan kaikesta huolissaan, mutta poliittinen keskustelu, että kyllä se aika usein sille tykähdytetään, just niin kuin sä sanoit. Siinä on semmoinen yksi narratiivi ja sitten aika nopeasti sille, että jos sä kyseenalaistat sen narratiivin, niin olet vähän niin kuin jollain lailla silleen vaarallisella tavalla vastarannan kiiski. Myös siinä talouskeskustelussa, että se on hyvin yksipuolista mielestäni Suomessa ja se mikä ongelma siinä on myös sit silloin, niin kuin minkälaisen niin kuin virheen keskusta-vasemmistopuolueet voi tehdä, että jos ne uskalla, jos ne haluaa niin kuin viestittää, että tämä suomalainen narratiivi, että ollaan nimenomaan valtion taloudesta huolissa ja tilanne ei ole hyvä, sitäkään kukaan kiistäminen. Mutta sitten jollain lailla luvataan muutosta, mennään vaaleihin ja sitten kuitenkin me aletaan vetämään jonkinlaista semmoista oikeistolaista talouspolitiikkaa, niin siinäkin on semmoinen vaara, mikä nimenomaan jälleen kerran, kun puhutaan Unkarista, niin Unkarissakin oli tämmöinen todella epäsuosittu oikeistohallitus, puhutaan 20 vuotta taaksepäin. Sitten tällainen vasemmistolainen puolue voitti vaalit, ei muuttanut tavallaan mitään, ja sitten tuli tämä Fidesz, joka niin tavallaan sitten tyhjäsi pajansa. Nimenomaan putsasi pöydän. Hyvin epäselvästi teen pointtini tässä, mutta on hirveän tärkeää uskaltaa tuoda erilaisia ratkaisuja, myöntää ne tosiasiat, mutta että kyllä pitää olla myös niinku semmoista niinku debattia ja tilaa erilaiselle ajattelulle. Ja tässä Suomessa ollaan hirveän konservatiivisia, että olisi sitten vähän hihulointia jopa jossain Ranskan sosialistipiirissä tai keskustavasemmistoisessa piirissä tai sanoisin Belgiassa tai Saksassa tai Italiassa, niin mä sanon, että siinä on vähän enemmän semmoista tilaa tai Espanjassa. Siinä on tilaa silleen, että kuunnellaan erilaisia alansa asiantuntijoita ja taloustieteilijöitä. Täällä niin kuin kuunnellaan hyvin niin kuin samasta koulukunnasta tulevia ja oli sitten oikeassa tämä tai toinen, niin se ei tee hyvää sille keskustelulle, että me kuullaan koko ajan samalla. Mä itse siihen aika kyllästynyt niin kuin tutkijana. Joo, no talouskeskustelusta ja rajalaistakin voisi kyllä aika pitkäänkin jatkaa. Ehkä sen voisi, niin kuin, se on oma huoleni. Tästä on yhden uutiskirjakin jo varmaan 1,5 vuotta sitten kirjoittanut, että miksi omasta mielestäni äärioikeisto saa kannatusta niin Suomessa kuin muualla. Niin kuin, että iso epäonnistuminen liittyy tähän talouspolitiikkaan, että kyllä. Nyt ehkä tämän Venäjän rajan sulkeutumisen ja Ukrainan sodan myötä niin tämä uhka koskee erityisesti Itä-Suomea, että jos tämä alueiden eriarvoisuus päästetään kasvamaan liian suureksi, niin Itä-Suomessa on jo valmiiksi ollut tosi vaikeaa, mutta tämä uhkaa niin kuin jakaa Suomen oikein kunnolla tämmöiseen ja avata niin kuin semmoiselle hyvin äärimmäiselle ajattelulle tilaa. Että jos ihmiset kokee ja tulee niin kuin yksinkertaisesti jätetyiksi. Kyllä. Että valtio vetäytyy, samaan aikaan heillä niin kuin menee alueellisesti vaikeasti ja sitten valtio vetäytyy näiden erilaisten säästöjen ja muiden takia, niin kyllä siinä nousee niin kuin, tulee aikamoinen tyhjiö. Kyllä. Jonka joku kyllä ennemmin tai myöhemmin täyttää. Juuri näin. Ja vaaraa ei voi niinku tavallaan mun mielestä niinku alleviivata tarpeeksi. Että sitten ajatellaan, että oli se radikalismi, jonkinlainen radikalismi ennemmin tai myöhemmin tuli sitten vasemmalta tai oikealta, niin tollaselle niinku tilanteelle nimenomaan niinku upotetaan semmoiset radikaalin populismin siemenet, tällainen unohdettu kansanosa. Sitten sinne tulee jonkinlaisia poliittisia agitaattoreita kertoo jonkinlaista tarinaa ja totuuksia siitä, mikä on myös totta, että teidät on tavallaan niin kuin tämä tällainen poliittinen eliitti hylännyt, niin sitten silleen aletaan taas ravistelemaan niin kuin myös kansanvallan peruspilareita ennemmin tai myöhemmin. Mikään ei tapahdu yhdessä yössä, mutta toi on totta, toi on tosi huolestuttavaa. Ja olen tämmöisiä poliittisen talouden tutkimuspapereita ja ihan tutkimuksia nähnyt ja lukenut sekä 1920- ja 30-luvuista että myöskin 1990-luvusta ja siitä, miten niin kuin talouskriiseissä suurten leikkausten niin kuin jälkeen kaikista eniten tavallaan kärsineet alueet ja ihmiset ovat sitten tulevina vuosina, vuosikymmeninä
kaikista altteimpia olleet sille äärioikeistolle ja kannattaneet. Et natsien kannatus oli suurinta niillä alueilla, joilla Saksassa ensi oikeisto, mutta sitten myös sosiaalidemokraatit 20- ja 30-luvuilla tekivät niin kuin isoja leikkauksia. Ja tapahtui juuri sama kuin Unkarissa, että kun demarien tullessa valtaan muutos ei ollutkaan se mitä odotettiin, niin sitten natsit pääsi niin kuin hyödyntämään sitä tilannetta poliittisesti ja saivat niin kuin demokraattisen mandaatin purkaa demokratiaa. Ja sitten 1990-luvulla tätä samaa on nähnyt. Ja nyt ymmärtääkseni myös AfDn kannatus Saksassa niin kuin keskittyy alueille, joilla niin kuin on tämä jälkeen jäämisen kokemus. Kyllä, just sieltä entisestä Itä-Saksan alueelta tosi vahva kannatus. Tämä on semmoinen mun lempilapsi, mistä mä en ole sanonut vielä julkaistu, mutta työstänyt sitä artikkeleja, mikä oli iso pätkä, mikä otettiin jäähyvästä demokratiasta pois, että miten eurooppalainen kaunokirjallisuuskin, mutta toisaalta myös miksei jopa Eminemin räppi, lyriikat tai varapresidentti J.D. Vancein Hillbilly Elegy, jolla kuvasta tällaista niin kuin populistit, hän puhuu aina tämmöisestä niin kuin sydänmaista ja paluu jonnekin kulta-aikaan, niin se niin kuin näkyy kaunokirjallisuudessa. Tuon Edward Louis kirjoitti tämmöisen Ei enää Edi ja puhuu paljon tämmöisestä, niin kuin, että oli tehdas, jossa oli isoisä, isä ja poika, tehtaat lähti, niin edelleen, valkoinen kantaväestö köyhtyi ja sitten jollain lailla nämä kaikki ihmiset aina äänesti niin kuin sosialisteja tai kommunisteja, niin kuin Ranskassa, Italiassa, ei minkään kommunistisen valtion toivossa, vaan se oli semmoinen niin kuin identiteetti ja luokka, että meistä pidetään huolta ajatus. Ja sitten alkoi tulla tämmöisiä Tony Blairia ja Gerhard Schrödereitä ja ehkä jollain lailla Paavo Lipposia, jotka sitten jollain lailla puhu liikaa tällaisilla alueilla ihmisille niin kuin nimenomaan tälleen aika oikeasta poliittisesti niin kuin omasta vastuusta ja ei enää niin kuin silleen toimeentulosta tai työstä. Ja sillä lailla niin kuin sitten unohdettiin tiettyjä porukoita. Nyt on tosi niin kuin mutkat suoriksi, mutta on äärimmäisen kiinnostavaa, miten niin kuin ihan kaunokirjallisuuskin tukee tätä argumenttia. Ei pelkästään niin kuin tällainen niin kuin, voting cleavage-tutkimus ja niin edelleen. Joo, ei, mutta tämä on iso kysymys ja myös iso kysymys nyt niin kuin seuraavien eduskuntavaalien näkökulmasta ihan tässä, jos palataan niin kuin Suomen politiikkaan, että mikä nyt tämmöisen Orpon ja Purran historiallisen oikeistolaisen hallituksen jälkeen, niin mikä on se muutos, jota suomalaiset odottaa. Että nyt Kyllä. Ainakin kaikista gallupeista ja mielipidetutkimuksista voidaan nähdä, että suomalaiset odottavat muutosta. Kyllä. Eivätkä niin kuin tue tätä politiikkaa. Hallitus on historiallisen epäsuosittu, niin se on vaikea kysymys, että mikä on riittävä muutos. Se on äärimmäinen haaste. Ja sen täytyy olla myös jotain muuta kuin pelkkää kosmetiikkaa tavallaan, että jos sitten voittaa SDP-vaalit, niin kuin gallupit tällä hetkellä näyttää siltä, niin siinä on se suuri vaara, että jotenkin sitten luvataan jotain, mitä ei oikeastaan ei ole varaa luvata. Niin ja nyt se on nähtävissä Britanniassa, että Labour on romahtanut ja mitä se onkaan tullut tilalle. Reform nousee. Faragein vastaisku. Kyllä ja siellä jo niin kuin Brexit oli tavallaan yksi kierros tällaista ja nyt toinen. Siitä on yli 10 vuotta ja nyt ollaan niin kuin taas tässä tilanteessa. Niin, toi on tosi mielenkiintoista. No ehkä nyt sitten jos yritetään pikkuhiljaa vetää yhteen, niin mitä nyt sitten näet, että puolueiden, poliitikkojen, kansanedustajien Suomessa erityisesti pitäisi tehdä demokratian vahvistamiseksi? Miten sä tätä nyt summaisit? Alkaa kuulostaa tämmöiseltä, että pitäisi sitoutua johonkin rasismitiedonantoon. Että tämmöinen niin kuin kansanvalla pledge. Varmaan tällainen, tämä nyt on tosi ideaali, tämä on tosi hyvä kysymys. Mä en tähän hätään, mä pitäisi ehkä valmistautua paremmin, että pystyisi niin antamaan konkreettisen esimerkin. Varmaan oikeasti silleen vetoa niin kuin semmoiseen päättäjien sisäiseen moraaliseen valtiomieheen ja naiseen, että sitten kun alkaa oikeasti niin kuin pitää purrahuulta tai hammasta tai mikä nyt onkaan kielikuva, että alkaa tekemään pahaa se vastapuolen argumentaatio ja tolleen, niin jollain lailla muistaa, että kaikkein tärkein arvo toivon mukaan ei ole se vasemmisto tai oikeisto tai keskusta, vaan se, että meillä on toimiva demokratia ja silloin on pakko joskus myös hyväksyä se, että, ja tämä on siis tosi paljon vaadittu, että entäpä jos mä en lähde mukaan nyt valehteluun ja riitelyyn, riskeeränkö mä oman vaalipaikkani tässä ja pelastan demokratian. Tämä on ihan liikaa vaadittu yhdeltä ihmiseltä. Mutta jonkinlainen semmoinen niin kuin todella ison kuvan ymmärtäminen. Ja puhuin tässä, miten vasemmisto on epäonnistunut ehkä näillä alueilla, puhun tästä kaunokirjallisuudesta, niin samalla lailla sitten oikeisto on mahdollistanut sen, miten niin kuin radikaali oikeistopopulismi on niin kuin tälläkin hetkellä. Että siis siinä on niin kuin kahden kauppaa, että ei se ole mikään, niin kuin, että voidaan vaan syyttää toisia ja mitä sitten
kaikki muutkin yhteiskunnan eliitit, tutkijat, toimittajatkin on tehnyt tässä väärin, että soppa on syvä. Mutta mä luulen, että jonkinlainen semmoinen niin kuin kunnioitus näitä demokratian perusrakenteita kohtaan. Helpommin sanottu kuin tehty. Niin tämmöistä kunnollisuutta, mutta siinä on mun mielestä selvä tämmöinen ansa tai riski, että se menee jopa niin kuin ylimielisyyden puolelle, että kun joku populisti tunteikkaasti pitää niin kuin vahvan puheen ja sitten se ikään kuin, jos se sivuttaa täysin, Joo. niin on helposti ylimielinen ja se niin kuin näyttää siltä, että tämmöinen niin kuin ulos sulkeminenkaan ei toimi. Ilman muuta, se on nähty vaikka Ruotsissa tai muualla ihan tällä lailla niin kuin parlamentaarisella tasolla, mutta kyllä mä uskon, että se toimii myös tämmöisen niin kuin poliittisen keskustelun tasolla, että tavallaan otetaan vakavasti ja osallistutaan keskusteluun niin kuin vakavasti, mutta niin kuin tiukasti ja asiallisesti. Just näin. Muistaa itse, että miksi mä oon täällä. Niin. Mä olen tätä mieltä, anteeksi pyytelemättä, Niin. kohteliaasti sanoa, että te olette väärässä, tässä on niin kuin tätä faktaa. Ja tästä ei vaan myös semmoinen, myös tunnustaa, sekin on siinä freesiä välillä, että me ollaan tästä eri mieltä niin kuin arvojen kautta. Että pystyy sanoa tonkin sen sijaan, että alkaa jotenkin menee semmoiseksi, että sit sä aletkin miettiä, mikä sua ärsyttää siinä niin kuin viereisen joukkueen kaverissa tai tällä. Sanovat, että me ollaan tästä eri mieltä ja tämän takia me edustetaan eri puolueita ja meidän puolueella on tässä eri vaihtoehtoja. Ei tonkaan sanottaminen niin kuin semmoinen vähän kuin puolueiden kunnianpalautus on yksi teesi tässä meidän tulevassa kirjassa. Me käydään tätäkin läpi, että kyllä niin kuin saa myös olla niin kuin porvari, saa olla vasemmalla, saa olla kepulainen ja paras argumentti faktoineen voittakoon. Niin, kyllähän muissa puolueissa on selvästi ollut tämmöistä pelkoakin. Et en mä tiedä, onko se ollut kunnioitusta vai mitä, mutta semmoista pelkoa varsinkin tähän maahanmuuttokeskusteluun liittyen. Kyllä. Ja mulla on käsitys, että perussuomalaisten kanssa niin kuin maahanmuutto johonkin debatteihin on niin kuin ollut välillä vaikea saada edes niin kuin osallistujia. Ja siihen hän liittyy taas sellainen ajatus, että koska perussuomalaiset on saaneet kannatusta ja olleet niin kuin maahanmuuttokriittisiä, että jotenkin niin kuin se maahanmuuttokritiikki olisi hirveän yleisesti hyväksytty tämmöinen niin kuin ainut totuus. Kyllä. Ja jos sä lähdet sitä vastaan, niin sä oot jotain yleisnarratiivia vastaan. Kyllä. Mutta toi on vaara. Pikemmin tässäkin on niin kuin kyse taas siitä, että sitä toista vaihtoehtoa ei ole kukaan oikein kunnolla argumentoinut ja sanonut, että no me ollaan tästä eri mieltä. Niin. Juuri näin. Ei ole vaan sanotettu. Yksinkertaisesti siinä voi olla tuokin haasteen. Ajatellaan, että kysymys on siitä, että semmoiselle politiikalle ei ole kysyntää, mutta ehkä se ongelma onkin se, että ei ole olemassa tarjontaa. Ei ole vaihtoehtoja, joita ihmiset vois kannattaa. Kyllä mä luulen, että siinä on myös paikka rohkeille poliitikoille myös niin kuin uskaltaa hakea sitä tilaa. Ja silloin tietysti ensiarvoisen tärkeää varmaan, että ne myös uskoo siihen omaan sanomaansa, mutta sehän ei ole ikinä helppoa. On vaikea mennä valtavirtaa vastaan silloinkin, kun tuntuisi, että olisi oikeassa. Tai sanotaanko, että semmoinen, mitä nyt ollaan kokeiltu vasemmalta oikealle, ei tunnu toimivan. Se on jälleen kerran, niin kuin sanoin, helppo. Mun on tässä nyt niin kuin huudella jonkun artikkelipaperin takaa, että en mä joudu äänestämään ja vastuuseen sitten kansalaisille. Että se on helppo moralisoida myös tutkijan. Mutta on se tärkeä näkökulma mun mielestä ja mä itse kyllä uskon siihen. No miten tällä hetkellä sitten näet ehkä Euroopankin kehityksen, mihin suuntaan ollaan menossa, että meillä on nyt Orban on hävinnyt vaalit pitkän valtakauden jälkeen. Toisaalta Ranskassa on tulossa vaalit, joissa Bardella näyttää niin kuin vetävän aika vahvasti ja äärioikeisto siellä populistit niin kuin on kärjessä mielipidemittauksissa. Mihin tämä Euroopan kehitys on tällä hetkellä sun mielestä menossa? Mä luulen, että tällainen, niin kuin, että ei oikeastaan tiedä, mihin ollaan menossa, niin tulee vielä jatkumaan ehkä seuraavat 10 vuotta jonkinlaisessa tämmöisessä niin kuin askeleen eteenpäin ja taaksepäin. Euroopan parlamentissa nyt sitten ensimmäistä kertaa on nähty myös, että keskusta oikeisto liittoutui tämän populistisen radikaalioikeiston kanssa ilmastolaissa ja niin edelleen. Komissio on tehnyt täyskäännöksen omissa Ursula von der Leyenin komissio. Sitä, että itse olen Euroopan unionin puolesta puhuja, niin kuin nimenomaan vähän niin kuin demokratiankin kaikkinen sen huonouksineen. Se olisi hyvä kehittää sitä paljon ja jollain lailla käydä sitäkin keskustelua, että mikä se
rooli on kaikki kaikessa, mutta onhan se harmi, että nytkin taas huokaistaan helpotuksesta sen sijaan, että oltaisiin jotenkin muuten osattu reagoida. Että eihän tuo Viktor Orban tässä nyt ole ollut vaan niin 1, 2, 3 vuotta, vaan tosi kauan se on niin kuin pistänyt vastaan muun muassa nämä Ukrainan tukipaketit ja ihan niin kuin räävätön avoimuus läävällään olo Venäjään päin. Ja kyllä niin kuin Euroopan unionilla pitäisi myös olla aivan erilaista niin kuin tavallaan niin kuin lihasta toimia tällaisissakin tilanteissa. Ja onko tämä niin sanotusti maahanmuuttokriisi tai tilanne oikeasti ratkaistu kestävällä tavalla? No ei ole. Meillä on valtavan kokoinen maanosa Afrikka tuossa ja siellä on ne haasteet, mitkä puskee ihmisiä eri puolilta sitä maanosaa Eurooppaan päin. Ei me voida heitä auttaa. Mä en tarkoita nyt, etteikö meidän pitäisi auttaa hädässä olevia, mutta mä tarkoitan, että Eurooppa ei voi pelastaa Afrikkaa yhtään sen enempää kuin mikään muukaan toinen maanosa niin kuin tänä päivänä sillä lailla. Ja ei EU tohon osaa oikeastaan vastata, että siellä sitten eturintamassa on Giorgia Meloni ja Salvini availemassa Albaniaa jotain tämmöisiä keskuksia ja sitten ne todetaan taas laittomiksi. Kaikki tämä on vähän niin kuin tällaista näpertelyä ja sähläystä. Ja siinä, missä populistit oli oikeassa 2015, että tämä Dublin sääntö epäonnistui täysin, että se mihin saapuu, niin rekisteröidään, koska asetti ihan jäätävän paineen nimenomaan Italialle ja Kreikalle. Eli tässäkin pitäisi just sanoa, että no ei ole oikein, että Italia ja Kreikka joutuu niin kuin tähän etulinjaan. Mitä me voidaan tehdä? No mitä me ollaan oikeastaan tehty viimeiset 10 vuotta? Että kyllä EU voi usein olla sanoa, että vitsi mä oon pettynyt EU-hun, silti mä oon sen puolesta, mutta sori vasta. Sitten tullaan näkemään tämmöisiä populistien nousuja taas, tullaan näkemään yksittäisiä Espanjassa, sitten on taas tietynlainen vastavoima sille, mutta toki myös tämmöiselle keskusta-oikeistolle tällä hetkellä. Iso-Britanniassa nähdään, mitä Nigel Farage tulee tekemään. Hän on siellä niin kuin man of the hour vielä jonkin aikaa. Suomessa ei tämä perussuomalainen tai populistinen radikaali oikeisto ole mihinkään katoamassa ja tulee näissä vaaleissa olemaan tavalla tai toisella isossa roolissa ja myös vaalien jälkeen. Ja epäilenpä, että jos jäävät ulkopuolelle seuraavasta hallituksesta, niin jollain lailla tietynlaista radikalisointia tullaan näkemään vielä enemmän. Se on mun veikkaus perussuomalaisesta puolueesta. Sitä itsekin pelkään. No, jos ihan viimeisenä sitten vedetään yhteen, miten tiivistät ajatuksesi nimenomaan vasemmistolle? Mitä vasemmiston pitäisi tehdä, jotta tämä populismi ja demokratian heikentyminen voidaan torjua? Jollain lailla niin kuin ei pelätä varmaan sitä omaa varjoaan ja sitä, että jotenkin ei pelätä liikaa laskennallisesti, että onko jo kaikki ne ihmiset, jotka voivat äänestää keskusta vasemmistoa, onko ne jo sille niin kuin saavutettu, vaan oikeasti sille usko, että jos on vaihtoehto tietynlaiselle politiikalle, joka pystyy myös vastaamaan niihin haasteisiin, mitä nyt niin kuin maailma tuo, niin uskaltaa niin kuin ottaa se rooli vastaan, että tämä tehdään eri lailla, ei turhaa tarvitse niin kuin sitä selitellä, pitää selitellä, että miten se tehtäisiin tai tällä lailla. Ei pelätä varmaan sitä omaa varjoaan ja ei pelätä myöskään sitä, että pitää alkaa niinku apinoimaan jotain populistia. Sekin on semmoinen resepti, mikä niinku ei toimi. Jos haluaa niinku rakentaa yhteiskuntaa eteenpäin pitkällä aikavälillä. Kyllä voi yksittäisiä vaaleja voittaa, jos yhtäkkiä lähdetään tekemään semmoista ihan jäätävää vasemmistopopulistista kahtia jakavaa. Kyllä se voi olla niinku mielenkiintoinen niinku herätyspiikki, mutta en mä luule, että sillä saadaan niinku sote-alueita kuntoon tai työttömyystilannetta eri lailla tai ulkomaisia investointeja. Pitää uskaltaa rohkeasti vaan. Rohkeutta ja itsevarmuutta ja myös tämmöistä niinku poliittista aloitteellisuutta. Just näin. Sanoit sen paremmin kuin minä. No oikeastaan vaan yritin ymmärtää ja tiivistää, mutta nyt lopuksi sitten taas on mahdollisuus roolien vaihtoon, eli mitä sinä haluaisit kysyä kansanedustajalta? Niin mulla oli vain yksi kysymys, koska mulla tässä oli tähän demokratiaan liittymät mietin tässä just, että sit mä olisin kysynyt nimenomaan, mitä sä ajat siitä mieltä. Mutta mä jotenkin ajattelin, että tämä on hauska, kysytään niinku vähän arkipäiväisempää ja sillä lailla henkilökohtaisempaa, että miten niinku, se on kuitenkin, tämäkin on sun toinen kausi, sä oot ollut jo jonkin aikaa kansanedustaja, niin tietyllä lailla varmaan niin kuin rutinoituu, tottuu, kaikesta elämässä tulee jollain lailla arkea, mutta on ollut niitäkin vuosia, milloin se on ollut uutta olla kansanedustaja. Varmaan muistat ikuisesti jonkun eka päivä tai tällä lailla saanut sen kirjeen mandaatin, mä en tiedä miten se menee käytännössä. Niin milloin on ollut viimeinen kerta kuitenkin, että on tullut sellainen onnistumisen fiilis, vaikka se tuntuisikin tosi silleen niin kuin banaalilta tai silleen, että se voi olla hyvin arkinenkin, saa olla isokin, mutta milloin sulla on viimeksi tullut semmoinen, että on tyytyväinen ja voi olla niin kuin ylpeästi, että olen tyytyväinen, tein oikein tai kun tiimi on tehnyt jotain oikein tai tällainen mua kiinnostaa, koska nimenomaan se on usein kuitenkin, se on semmoista niin kuin aika varjoissa puurtamista, enkä tarkoita piilossa, mutta se on sellaista, eihän me oikeasti nähdä, mitä te täällä teette pitkälti. No itse asiassa mä oon
vähän tähän liittyviä kysymyksiä on tullut ennenkin ja mä oon vähän kritisoinut sitä, miten eduskunnan työ nykyään on aika teknistä hallituksen esitysten niin kuin läpiviemistä täältä ja täältä on vaikea saada semmoisia suuria onnistumisen kokemuksia, että nyt saatiin hallituksen esitystä muutettua tai nostettua joku asia isosti pöydälle. Tämä niin kuin parlamentaarinen prosessi ei tällä hetkellä ole kauhean tehokas ja mä luulen, että mä oon sanonut, että se johtuu tästä niin kuin isosta hallituspainotuksesta. Meidän hallitusohjelmat on tosi pitkiä ja hallitukset aika hataria, niin kuin monipuolueen hallituksia, niin se tarkoittaa, että eduskunnalle ei semmoista niin kuin kauhean vahvaa roolia ole. Mistä syystä tämmöisiä niin kuin kokemuksia ei ehkä tässä varsinaisessa eduskunnan päivätyössä niin paljon tule, varsinkin kun istuu siis oppositiossa, sehän johtuu ennen kaikkea siitä. Niin. Mutta ehkä tänä keväänä niin pari semmoista hyvää onnistumisen kokemusta on ollut. Ensinnäkin tämä podi on lähtenyt tosi hienosti. Meillä on tosi hienosti tullut kuuntelijoita ja kasvua niin kuin koko ajan ja se on ollut tosi kiva. Meidän yhteistyö tässä tuotannossa on toiminut tosi hyvin. Ja sitten täytyy sanoa, että ihan tuossa pari viikkoa sitten olin taas omaa vaalipiiriä kiertämässä ja kyllä niistä, se kuulostaa vähän jopa kliseiseltä, mutta niistä päivistä tulee kyllä tosi semmoinen onnistunut ja hyvä fiilis. Me siis kierretään joka vuosi kaikki vaalipiirin 40 kuntaa mun kollegan Kimbergin kanssa ja oltiin pari viikkoa sitten Seinäjoella ja oltiin hyvin syvällä Etelä-Pohjanmaalla, oikein Kauhavalla, Lapualla, täällä niin kuin perussuomalaisuuden ja tämmöisen konservatiivi-oikeisto niin kuin sydänmailla. Siellä mun sukukin on alun perin tullut. Joo, pienyrityksiä tai tämmöisiä keskikokoisia yrityksiä kierrettiin ja nähtiin, miten niin kuin sitoutuneesti taas ihmiset siellä työtänsä tekee ilman mitään turhaa vastakkainasettelua, duunarit ja työnantajat aika hyvässä sovussa ja niin kuin asiat kuitenkin menee hyvään suuntaan ja ihmiset tekee joka päivä niin kuin tavallaan täysillä sitä, mihin ovat niin kuin sitoutuneet. Niin. Riippumatta siitä, että mitä täällä eduskunnassa tai niin kuin kansallisella tasolla taloudessa tapahtuu ja sitten niin kuin myös suhtautuvat poliitikkoihin ja kansanedustajiin hyvin pragmaattisesti, että käydään keskustelua siitä, että mitä nyt voitaisiin tehdä yritysten vientiä tai työntekijöiden löytymistä niin kuin avittaaksemme ja paljon siis koulutuksesta ja tämmöisistä asioista on keskustelua. Et niistä päivistä tulee kyllä aina tosi hyvä fiilis, mutta nyt jotenkin meillä oli erityisen onnistunut kiertuepäivä tuossa pari viikkoa sitten. Se tässä nyt ensimmäisenä tuli mieleen, mutta ehkä kuvaavaa on se, että ne isoimmat onnistumiset tulee siitä työstä, jota tehdään niin kuin eduskunnan ulkopuolella niin. ja se niin kuin, sieltä tuodaan niitä viestejä tänne eduskuntaan, mutta tällä hetkellä niin kuin oppositiossa se varsinaisen niin kuin nopeiden muutosta aikaansaaminen on tosi vaikeaa ja sitä niin kuin mietin paljon, että mikä tästä vielä tekisi tehokkaampaa. Joo, mutta oli hienoa myös kuulla oikeastaan, koska noihän sen varmaan niin kuin pitäisikin mennä romanttisesti, että edustaja kiertää ja sillä lailla tuo sen tänne. Joo, ja se yksikin tehdas oli iso alue Lapuan ja Kauhavan rajalla ja siis pelkkää peltoaukea joka puolella. Et siinä oltiin kyllä niin kuin, moni ei ole niin syvällä suomalaisella maaseudulla tai tuolla suomalaisella hillbilly sydänmailla ollut. Jep. No joo, tämä oli Kansanedustaja kysyy. Kiitos vierailusta ja keskustelusta Janik Kiitos oikein Lahti. paljon. Keskustelu ei pääty tähän, eivätkä vastaukset ole tietenkään koskaan lopullisia. Näihin teemoihin palataan tulevissa Kansanedustaja kysyy podcastin jaksoissa. Tätä podia tuotetaan ihmisvoimin eduskunnan studiossa. Tuotannossa työkavereinani ovat Ella Immonen ja Tuukka Joru, visuaalisen ilmiön suunnitellut Maria Hautala Muuksista ja podin musiikin säveltänyt Aleksi Kassu Halonen. Jos pidit keskustelusta, niin tilaa podcastia, kerro siitä kaverillesi. Minä olen Matias Mäkynen, työtäni kansanedustajana ja ajatuksia voit seurata sosiaalisen median kanavista ja Uusi suunta -uutiskirjeestäni. Kiitos, että kuuntelit. Minä kysyin ja kuuntelin.